hei, me ollaan taas EU:ssa, kuten maisemasta näkyy. Palmurannat ja silleen. Ei ole yhtä isoa saarta, vaan on monta tällaista pientä. Tässä pystyy poukkoilemaan veneellä aika mukavasti. On paljon ankkurilahtia. Mä luulin, että mä tuun katsomaan tykkejä, mutta mä tuunkin katsomaan vuohia. Ne on koventanut puolustusta täällä sitten viime näkemän. Kato miten pitkä häntä sillä on. Oota, nyt se lähtee. Ollaan karnevaaleilla. Joo. Erilainen laskiainen. Laskiaistiistaaksi päätimme siirtyä Guadeloupen pääsaarelle. Täällä on vähän määkää. Karibian auringossa. Tässä ehkä vaihtaa aurinkolaseista pois. Sitten kohti Marie-Galantia tai Marie-Galettia. Pointa Vitrestä kyytiin astui Bernhard. Hän purjehti kanssamme vähän yli viikon.
Maria Galantella aikaa vietettiin uiden, vaellellen ja katsellen paikallisia nähtävyyksiä. Siinä iso masiina. Aurinkoista tietä eteenpäin. Meillä on uusi olutkäyttöinen perämoottori nyt tässä. And you have the broken part. I have the broken part of me. Ennen vaellusta kävimme hitsauttamassa kuntoon rikkoutuneen kattilan pidikkeen. Absolutely gorgeous views. Missä on kristallikallo? Remontoijan unelma. Tai ehkä puutarhurin. No niin, me ollaan ankkuriketjujen jumissa jossain tuolla pohjassa. Me ei saada nyt ankkuria ylös. Täällä Portsmouthissa lähtee näitä pojuja aika usein karkuun, eli todennäköisesti me ollaan jonkun vanhan pojupainon alla tai jotain. Nyt pitää selvittää, että miten me ollaan sinne kiertyneitä, että onnistuuko tää ilman sukeltajaa, että pystyttäisikö me vaikkapa ajamaan ympyrä. Suski sai sen ketjun sieltä irti, 40 minuuttia sukeltelua ja
Nyt ollaan vihdoin taas kulussa. Tää ei nyt ole se kuuluisa cruiserin virsari, mutta me ollaan melkein perillä, niin voidaan mennä tällaisella helpommalla ratkaisulla. On aamu, kohta kello 7. Ja koska täällä Crusoessa ei ole mitään turvallista paikkaa jättää dingiä, niin me nyt kelkotaan ensin Isosaarella tavarat tänne maihin ja sitten vikana viedään Isosaari takaisin veneelle ja viimeinen ui takas rantaan. Sitten lähdetään vaellukselle. So yes, this is exactly the pace we're gonna take. Se oli äkäinen nousu. Puuhun kiipeäminen polulla. Parhaat eväät. Vaellusreitti oli paikoitellen melkoista mutavelliä ja eteneminen tapahtui hyvin hitaasti. Valley of Desolation. Rikin katku. Siellä jossain on Boiling Lake, eli kiehuva järvi. Vaikka reitillä on mittaa vain 10 kilometriä, 1000 verttimetriä teki siitä raskaan. Lattia on laavaa. Siinä se kiehuva järvi nyt kiehuu. Miltä nyt tuntuu? Kuumalta.
Päästiin joen rantaan. Joo. Pieni jalkojen viiletys. Pasatitullet on lomalla, joten nyt purjehditaan maa- ja merituulilla. Eli meri pysyy koko ajan samalla lämpöisenä ja maa tuossa vieressä, joka lämpenee tai viilenee, jolloin maan ja meren välille syntyy lämpötilaero, jolloin siihen muodostuu myös pieni tuulenvire. Ja niillä pienillä tuulenvireillä me nyt purjehditaan kohti Martiniquea. Oltiin eilen kiehuvan järven vaelluksella ja sen jäljiltä on kyllä jalat hieman soosina, joten tänään on ihan kiva, että ei tuule juurikaan ja voidaan vaan lölliä eteenpäin. Tää on kyllä aika hurjaa. Ei tällaisia säitä täällä Karibialla tähän asti ollut, että näissä saarten välissä kanavissa, kun tulee aina Atlantin aallot pakkautuu näihin, niin on ollut aina kauhea höykkyytys tähän asti. Nyt me ollaan matkalla tästä Dominican takana ja Martinique edessä ja Atlantin aallot on tällä hetkellä tässä kohtaa ehkä, sanoisiko näitä melkeinpä 0,5 metrin korkuisia. Eli tää on niinku tämmöstä kaunis kesäpäivä Itämerellä tyyppistä purjehtimista justiinsa nyt. Yöväijyssä näin pitkästä aikaa. Täällä Martiniquin leessä on tosi kevyet tuulet. Me ollaan nyt Saint-Pierren kaupungin kohdalla. Ja no, onneksi täällä ei ole minkäänlaista merenkäyntiä. Että tässä pystyy lipumaan aika mukavasti rauhallisesti eteenpäin tässä noin 4 solmun tuulessa. Kuu on melkein täys, että täällä jopa näkeekin ihan mukavasti ja menee eteenpäin. Nyt kun meitä on 3, niin me tehdään 3 tunnin vahtivuoroja, eli 3 tuntia vahdissa ja 6 tuntia lepoa, eli se on aika mukava tahti. Ja nyt kun Ranskassa ollaan, niin tähän aamuhommaahan kuuluu se, että käydään hakemassa patonkia leipomosta. Eikä taideta olla ihan ainoita, joilla oli matka leipomoon tänä aamuna. Tänään on heti aamukahvin jälkeen puuhapäivä. Pitää tehdä nyt aika monta projektia, kun ollaan tässä Chandlereiden lähellä. Eli vesikonetta pitää vähän huoltaa. Sieltä katkesi 1 pultti ja se on nyt vaihdettu ja nyt pitää tehdä loput hommat. Ja sitten meidän toinen navigaatiovalo, vihreä, ei toimi enää ja keula-aurinkopaneelit ei tuota sähköä, koska ne ei saa tarpeeksi isoa jännitettä aikaiseksi. Mä luulen, että siellä on joku liiti vähän huonona. Eli tänään monta pientä projektia tehtävänä. Ja mikä siellä on meneillään? Meidän vihreä keulavalo ei lopetti toimimisen ja tällä hetkellä näyttäisi siltä, että syynä on korrosoitunut liitin. Nyt vaihdetaan nämä liittimet ja laitetaan koko homma samalla vesitiiviiseen boksiin, niin näin ei pääse tapahtumaan, vaikka olisi mitä. Joo, ja työskentelyolosuhteet on mitä parhaat. Siellä on mies luukussa. Koska ollaan pidemmällä reissulla, niin piti ennen reissua sitten valita, että mikä on tämän veneen uskonto. Meillä se on 18 volttia Makita. Nyt tarvitaan kuumeilua puhallinta, joten täältä kaivetaan itse tehdystä hienosta kuumapuhallinta. Kaikki akut löytyy sisältä. Ne on paloturvallisessa pussissa. Sinne ne säilyy hyvin kaikki tärkeät työkalut. Tänään oli projektipäivä, joten pizzaa noutona ja se kohta dingillä kotiin. Yeah! No niin, päivän kalasaalis. Vielä sätkii. Jes, sinne jäi taakse nyt Martinique, eli toistaiseksi reissun viimeinen osa EUta. Nyt meillä on keula kohti Saint Luciaa ja tässä hiljalleen valutellaan tätä saarionoa etelään päin ennen kuin hurrikaanikausi alkaa. Tuossa on 1,5 kuukauden kuluttua.
Ja näin kun Ranskasta lähettiin, niin tietysti sen kunniaksi käytiin vielä aamulla hakemassa leipomasta viimeiset croissantit. Eli ihan hyvä fiilis tässä lähtee. Lilleö, Isosaari. Lilleö, Isosaari. Voit vaihtaa vieraslipun ylös. Mä syön jäätelöä ja lähden suutelemaan takaisinpäin. Loppu. Jes, hyvää jätkiä. Näin sitä kommunikeerataan, kun ei ole enää kännykkäkuuluvuutta, koska ei olla EU:ssa. Niillä on asiaa. Keräilmä siinä. Lyijyn köysi toimii, eli se vetää meidän veneen tuohon ankkurin perään vähän kauemmas tuosta laiturista, koska tässä nyt jonkun verran jojottelee menemään, mutta nyt se pysyy erossa betonilaiturista. Vähästyy yhä. Tulee toi nuole vastaan. No, sä oot puolen airon päässä siitä. Sitten prepataan veneen nostoköysi ja sitten nostetaan vene.